No niin, morjesta taas kaikille, elikkä Sasamku täällä, jatketaan Phoenix Fight Ace Attorney läpi pelota eteenpäin. Edeltävässä jaksossa me tutkittiin tämä parkkihalli, joka on syyttäjien toimiston parkkihalli, ja täällä tapahtui murha, jonka teki kuulema Lena Sky, ja mä en edes ala näyttää näitä profiileja, mutta hetkinen, täällä on sitä villiläinen etsivää, jota me nähtiin viime jaksossa. Hän ei muuten edes kertonut koko nimeään, mutta me nähtiin semmonen villiläinen etsivä, jonka sukunimi taisi ainakin olla Marshall. Muttas niin. Ajattelin, että me voitaisiin siirtyä tänne High Prosecutor's Officeen, mutta sitten sellainen käyttäjä kuin Ouame. Anteeksi, jos lausuin sen jotenkin väärin, mutta hän sanoi, että olen unohtanut tietyn yksityiskohdan. Ja mä en oikeastaan tiedä, että miten mä tämän missasin, mutta mä sanoin viime jaksossa, että tää tietokone näyttää epäilyttävältä. Joten miten mä en oikeasti voinut huomata, että tässä kohdassa on tällainen musta kohta. Näyttää lompakolta itse asiassa, mutta niin kiitokset tosta vihjailusta ja eksaminoidaan sitten tämä. Mä sanoin, kyllä mä osaan nää. Mä oon niin monta lompakkoa muutenkin ottanut, eikun... Ei mitään, siis lompakko toi on. Anteeksi. Onko tämä kenenkään? Lompakko? Mitä sinä teet, herra Wright? Ollaan superhyviksiä ja annetaan lompakko omistajalleen. En voi uskoa sitä. Tämä on hyvin yksinkertaista. Mikä tahansa rikospaikalla on todistetta. Nää, se on kyllä totta. Eli periaatteessa voitaisiin jättää se siihen vai? Mutta se on voinut pudota joltain kytältä. Tai siis... Put it in your pocket. Okei. Siis, onko tää nyt tieteellistä, että me varastetaan lompakko? Phoenix! Hienoa, että alennut 16-vuotiaan tytön käskyille. Erittäin hienoa. Olen niin nuori ja olen niin fiksu ja pälä. Opetan sinulle... eksaminoimisen, tai siis todisteiden eksaminoimisen jalon taidon yksityiskohtaisesti. Mitäsköhän helvettiä? Katso court recordia, okei. Okay. Hui hitsi. Haamuja. Mä en oikeesti äsken liikuttanut Se on vaan kuin haamu. No, mitä mä nyt hölisin oikein? Sinun pitää eksaminoida todistetta. Tätä todistetta tarkasti joka puolelta. Aloitetaan tutkiminen, sanotaan vaikka niin, se kuulostaa järkevämmältä. Ja wow, tänne tuli tällainen systeemi, että zoomataan X:llä ja ulospäin sitten Y:llä. Ei paha itseasiassa, on ihan siistin näköistä. Voidaan näköjään kiertää tätä jokaisesta kulmastakin ja tämä vissiin... Tähän alkaa näyttää joltain... Photoshopilta melkein, mutta tää on ehkä epäilyttävin kohta tässä, tämä keltainen pallero. Eli se kohta, josta tämä lompakko avataan, todennäköisesti. Katso, tuolla on varmaankin vihje. Sinun pitäisi tarkistaa se. Paina eksaminointi näppäintä. Tuosta noin vaan, ja... Näkyy tällainen vihreä kortti, jossa on herrasmieskuva. Tällainen... No, aika epätarkka kuva, mutta kuitenkin ID-kortti näyttäisi olevan Detective Irvin Bruce Goodman ID-hashtag, jolo, hashtag, tuo numeroyhdistelmä. No, katsos. Eikös tämä tieteellinen tutkiminen olekin hyödyllistä? Arvatenkin. En kyllä näe, että mitä tieteellistä tässä on. No, itse asiassa en minäkään. Otetaan lompakko ja katsotaan sitä vähän tarkemmin. No joo. Olihan tuo ihan jännää ja nastaa ja superhienoa ja hyperhienoa, että päästin käyttää tollastakin valikkoa ja... Onkohan tuo se Marshall jäbä taas? Oletteko te kaksi setattuina? Setattuina? Mitäs ihmettä? Oho! Marshall käyttää näköjään aika paljon meikkiä. Ei, no ei tää kyllä Marshall ole, tietenkään. Sinä myyt lounaita. Täällä, tämä on rikospaikka.
Hienoa työtä. Ja täällä, oi, mitä hitsiä. Terve! Puoliksi ja puoliksi, oliko se? Okei, meillä on nyt joku lounasleidi yhtäkkiä täällä. What's going on? Ja sinä, herra. Niin. Hän hyökkää meidän kimppuun ruualla. Onko se sallittu laissa? Joo, en tiedä. Tuo on aika mielenkiintoinen tapa tehdä bisnestä ja varsin randomia. Tämä alue on off limits, koska tämä on rikospaikka ja joo, siksi minä olen täällä ja... Etenkin nämä läpikulkijat. Älä vaan sano, että tuokin on joku kyttä. Koska se ei sillä tavalla yllättäisi enää, kun me nähtiin toi Marshall-jävä jo. Sinä et kyllä näytä sellaiselta, jolla on läpikulkulupa täällä. Et kyllä todellakaan näytä semmoselta. Tuo on ilkeä tapa tervehtiä jotakuta. Olin ennen. Cough of Queen. Okei. Okay. Random, random ja random. En pysty muuta sanomaan. Minulla on ainakin vatsa täynnä. Ehkä jätän lounaan väliin sen takia. Vieläkin tää ääni suhteellisen käheänä joskus. Että sen takia ehkä tämä dubbaamisosio ei suju toivotusti. Toivottavasti ei kuitenkaan korvia särkevästi, mutta niin. Olin aika liitettynä tähän keissiin nääs. Kuvat ovat sulautuneet minun silmiini, voit sanoa. Tiedän kaikki salaisuudet. Häh? Hetkinen! Ja mikä ihmeen ilme toi nyt oli? Niin, tietenkin hän puhuu murhasta. Mutta mun mielestä sanottiin jotain, että... oli yksi todistaja, joka näki, kun Lena puukotti sitä etsivää. Ja onkohan tämä sitten se todistaja? Tämä Cough Up Queen kautta lounasleidi. Eli sinä olet siis se todistaja, josta siskoni puhui. Please, minä olen Cough Up Queen. Hei, Phoenix tässä puhuu. Joo. Minun nimeni on Angel Star. Ja älä mene unohtamaan sitä. Itse asiassa aika helvetin vaikea unohtaa tuollainen nimi. Ja täytyy sanoa, että... Emma Sky, Angel Star, Lena Sky. Ne kaikki on jotain taivas-nimiä. Tai siis tähti-taivas. Joo. Ne on kirjoitettu vaan vähän eri tavalla. Sille Skye ja Star. Mut sillä ei ole mitään väliä. Puhutaan sitten ensin tän Cough Up Queenin kanssa, ennen kuin siirrytään sinne High Prosecutor's Officeen. Keissi itse, mitä sinä tiedät siitä? No, minä kyllä jo tiedän jotenkin tästä. Eilen oli kohtalon päivä. Tiesin, että jokin tapahtuisi. Daily special on Friday every week, Salmon. Eli muistakaahan lapset ja muutkin, jotka katsoo tätä. Perjantaina syödään lohta, ei mitään muuta. Kohtalo. Miksi eilinen oli niin erikoinen jostain syystä? Sinä olet puolustaja-asianajaja, etkös vain? Sinun pitäisi tietää sitten. Sinun pitäisi tietää ilkeät pahanteot, niistä kauheista. Varmaan puhuu syyttäjistä. Koska hän mainitsi äsken puolustaja ja sitten puhuu niistä pahemmista, eli varmaan siis syyttäjistä. Kyllä minä tiedän. Prosecutors! Heillä ei ole mitään. Heillä ei mitään armoa ja... He aina yrittävät mustamaalata kaikkien maineen ja ovat ilkeitä ja... Heille niin he maksoivat... Homage. Mikä on homage? Homage. Okei. Okay. Jaa. He antoivat palkinnon King of Prosecutors. Mikä farssi? Eli siis noilla on näköjään äsken joku tapahtuma näillä syyttäjillä, jossa he jakoivat tuon pystin jollekin parhaalle syyttäjälle näköjään, koska King of Prosecutors.
Mistä vetoa, että se meni län alle? Jotenkin luulisin niin, mutta... Joo, katsotaan mitä tässä sanotaan. Onko sinulla jotain henkilökohtaisia... Tai kannatko sinä kaunaa näitä syyttäjä kohtaan? Vai jotakin? Vai onko siellä jotain tieteellisiä todisteita? Siis aina tää scientific evidence ja Emma aina samassa lauseessa. Emma, evil tarkoittaa ilkeää. Siihen ei ole mitään muuta tieteellistä selitystä. Huorinheiti, pilkkaa minua vielä. Niin löydät, tai siis tajuat kohta, että miksi minua sanotaan cough up queeniksi. Itse asiassa Emma, niin pilkkaa vaan häntä, koska mä haluan tietää, että miksi häntä sanotaan cough up queeniksi. Vai tarkoittaakohan sitä, että hän yskii Emman päälle, koska mä... Tarkoittaako cough up? Tai siis kun cough on kuitenkin, että yskii, jos muistan oikein. Mutta onko cough up sitten joku eri juttu? Sitä en tiedä. Mutta niin. Kuka palkittiin tällä King of Prosecutors pystillä sitten? It was in his car that they found the body. Eli siis, se ei ollut länä, koska se oli his. Eli he, eli mies. Proof that he devours the evilest lunches of all. Eli lounas pitää näköjään liittää ihan kaikkeen. Että kun nämä syyttäjät on niin ilkeitä, niin ne syö ilkeätä lounasta ja... Et mä en vois koskaan... Mä en koskaan ajatellut, että mä puhun tällaisesta aiheesta kuin ilkeästä lounasta. Joo, jatketaan ihmeessä eteenpäin vaan. Tää on varsin hämmentävä nainen, tämä Angel Star. Mutta niin, mitä sinä näit, todistit, Nate Star? Se oli kyllä ihmeellinen spektaakkeli. Joo, nyt minä tiedän, että mitä se tarkoittaa, kun puhutaan naisen... Joo, eli naisen vihasta puhutaan. Sitähän se olikin. To see Lena Sky wield that knife so. Eli siis... Angel näki, että Lanalla ainakin oli tämä veitsi kädessään. Ja se oli todellinen näky. Hän siis näki näköjään tämän ihan hetken, kuin Lana puukotti etsivää. Mutta semmonen kysymys vaan, että mitäs helvettiä tämä nainen teki täällä siihen aikaan? Siis... mistä vetoaa, että tämä nainen ei saa yhtään myytyä näitä lounaita, kun... Mä en tajua. Aikamoista logiikkaa. Anteeksi, jos kuulostan idiootilta, mutta... Tää on vaan jotain aika hämmentävää. Mutta odotas. Sinä siis tunnet Lana Skyn. Totta kai minä tunnen. Se on aikamoista tulla tällaiseksi päällikkösyyttäjäksi. Kuinka monta... Miksi mun pitää kääntää tollaista paskaa? Lunchboxes of sin. Syntien lounasboksit oikeesti nyt herää. Nyt niitä valoja. Syntien lounaslaatikot. Herra Jumala. Ja tähän tuli vielä yksi vaihtoehto. Vai oliko tässä 4? Mun mielestä ei ollut. Voimmeko kysyä sinulta vähän, että kuka olet, Nate Star? No mä en nyt sinänsä haluaisi tietääkään enempää, mutta kai sitä on pakko. Tulen tänne joka päivä myymään lounaita. Anteeksi. Siis tänne syyttäjien parkkihalliin vai? Ootko sä oikeesti niin tyhmä? Joo. Toimitan tuoreimmat lounaat tästä kaukaisesta idästä. Hieno juttu. Mutta jostain syystä, niin lounas... siis tämmöset laatikkolounaat ovat hitti täällä syyttäjien parkkihallissa. Okei, nyt mun pitäis rauhoittua.
Mä tiedän, että ei toi varmaan suoraan edes tarkoita sitä, että se myy niitä vaan täällä, mutta se tapa, millä toi sen sanoo, niin se voi kuitenkin olla mahdollista. Joka, joo. Pitää nyt hillitä itteensä. Ja lisää lounasta. Onko tuo sitä kuuluisaa lohta? Tänään ei ole perjantai vain sunnuntai. Vaan sunnuntai siis. No, sinä voitit sinun lounaillasi. I don't even want to appreciate part of a trilobit flavor. Eli siis tuo Angel Star myy lounasbokseissa myös trilobiitteja. No joo, ei nyt oikeasti. Tuo on enemmän läpällä sanottu, mutta... Ja tullako on sitten poikaystävä vielä? Siis ei, siis on oikeasti. Mun poikaystäväni työskentelee täällä security roomissa. Ja niin siis, vartijan huoneessa tuolla syyttäjän toimistolla. Sinun poikaystäväsi jostain haluat tietää enempää. Eli tuolla, missä on security, siinä on hänen huoneensa. Ja mä en tiedä, tulenko käymään siellä. Näköjään tulenkin, vaikka sanon, että... Ja tuokin pitää sitten kirjoittaa ylös. Sinä, Neiti Star, olet lunch vendor with an ulterior motive for coming here. Joo. Eli siis hän tulee tänne myymään lounaita, koska hänen poikaystävänsä on täällä vartijana. Tosi hyvää analyysiä vielä. Musta tuntuu, että mä oon skipannut aika paljon dialogia, mutta siis tässä on oikeasti ollut sellaista settiä, että semmoista ei niin tärkeää settiä periaatteessa. Onko sillä huonoa kokemusta syyttäjän kanssa, Neiti Star? Näköjään on. Hostility. No, ehkä minulla on ollut jotain häikkää näitten syyttäjien kanssa. He ovat kaikki samanlaisia. Mitä isommaksi he kasvavat, niin sitä pahemmalta he haisevat. Okei. Ei yhtään ole tällaisia ennakkoluuloja näköjään. Kind of like 20-day-old clams in the chowder. Totta kai piti verrata johonkin simpukkoihin. Siis oikeesti. Be a sure cause of food poisoning. Tieteellisesti puhuen joo. Siis mä ajattelen, että tän jakson alussa mennään syyttäjien toimistoon tutkimaan jotain, mutta nyt puhutaan ilkeistä lounaista ja haisevista syyttäjistä. hämmentävää, mutta siis joo. Voitais oikeastaan tsekata tämä. Me pystytään ihan eksaminoimaan sitä tuolla tavalla. No, siis niin, miksi me ei tehdä sitä? Tässä nyt ei ole mitään syytä, että miksi me ei tehtäisi niin. Painetaan... Eiku hä? Tätä me pystytään eksaminoimaan. Nimi ja ID-numero ovat kirjoitettu tähän. Etsivä Bruce Goodman. Miksi he käyttävät vain numeroita ID:nä? No, mitä muuta ne käyttäis? Kirjaimia, tietysti. Ne ovat syy, miksi meillä on kirjoitettu... Joo, tärkeää taas. What? Okei. Okay. ID ja ba dab. No ehkä toi olisikin vähän helpompi muistaa. Niin. Itse asiassa Emmalla onkin pointti, mutta... Nää vähän hölmöltä sekin kuulosti, mutta... Niin. Mennään vihdoin... Tänne... High Prosecutor's Officeen. Ja täällähän näkyy... Oikein hieno... Miles Edgeworth-maalaus. Tässä siis taulu. Vasemmalla. Huomaa ihan selvästi, että tämä on Edgeworthin toimisto. Tämä on yhtiä niitä huoneita, jotka vain huutavat, minä pystyn tekemään työni. Aikamoinen muutos sinun toimistostasi. Ai jaa! Kiitos vaan! Ja tää on sitten näköjään se
Niin tämä on se King of Prosecutors. Ja Edgeworth totta kai voitti sen pystin itellään. No kukas muukaan? Miten mä saatoin ajatella Lanaa, kun on kuitenkin Edgeworth? Mutta niin. Whoever's office this is. Siis et sä oikeesti tiedä, että kenen toimisto tää saattais olla. Emma. Siis se oikeesti nyt. Nyt ryhdistäydy. Herra Phoenix Wright. Sinä et koskaan väsy. Toisten ihmisten asioiden nuuskimisesta. Etkös vaan. Tuo ääni. Se on majesteettinen Miles Edgeworth. Pitkästä aikaa, Edgy. Kyllä. Kyllähän tää Emma kuitenkin sitä tunnisti Edgeworthin. Herra Edgeworth! Mutta eiköhän maalauksista, tai siis taulusta ja verhoista ja sohvasta ja... Joo. Olen hänen suurin faninsa. Ja sitten tuo vielä lisättiin siihen, että miten ihmeessä sinä et tunnistanut tätä toimistoa. Minun siskoni esitteli meidät kerran ja joo, niin sanotaan. Hänen siskonsa oli siis Lena, totta kai. Ja siksi hyviä yhteyksiä, koska syyttäjä ja silleen. No, mikäs tuo sinut tänne? Varoitan sinua. Olen aikamoinen mulkkuäijä. Ei siis todellakaan. Herra Wright oli vain tässä ja... Hei, älä syytä minua. Tulimme vain tänne tutkimaan murhakeissiä. Murha? Ruumis löydettiin sellaisessa rumassa punaisessa urheiluautossa tuossa parkkipaikalla ja... Se olisi minun autoni. Hienoa, Emma siis. Piti vielä sanoa rumaksi ja kaikkea. No okei, sen mä kyllä itse lisäsin, mutta... Mitä? Sinun autosi? Sanon kyllä yhden asian, ja se on se, että hän pystyy huutamaan. Ja niitä karmaisevia huutoja en minä aio dubbata. Mutta kuinka pitkälle tää jakso on venynyt? Mä tahan oikeastaan lopettaa tää jakso tähän, koska... On aika paljon hämmentävää settiä ja haluaisin, että pysyisitte jotenkuten mukana, joten ensi jaksossa keskustellaan Miles Edgeworthin kanssa tästä aiheesta. Se olisi morjes.